Kyvytfi e-portfoliopalvelu on opiskelijan henkilökohtainen työtila ja ryhmätyötila, jonne opiskelija voi tehdä näkyväksi omaa osaamistaan, rakentaa sähköistä portfoliota ja myöskin käyttää ryhmätyöalueena ryhmien omaan työskentelyyn. Kyvytfi-palveluun päästään siten, että ensin kirjaudutaan reppuun normaalisti. Repun etusivulta ohjeita kohdasta löytyy ohjeita ja selostusta Kyvytfi e-portfoliopalvelusta. Kyvytfi-palveluun kirjaudutaan vasemmalla verkkopalvelimet lohkosta linkistä aloitussivu Kyvytfi. Kun menet ensimmäisen kerran Kyvytfi-palveluun, ohjelma kysyy, onko kyseessä ensimmäinen kirjautuminen. Jos sinulla on jo olemassa profiili Kyvytfi-palvelussa jostain muusta oppilaitoksesta, valitse käytä olemassa olevaa. Jos taas olet uusi käyttäjä, niin valitse luo uusi profiili. Sen jälkeen joudut hyväksymään Kyvytfi-palvelun käyttöehdot, jotka löytyvät myös myöhemmin linkkinä ohjelman alalaidasta. Kun olet hyväksynyt käyttöehdot, valitse käyttäjätunnus, joka voi olla sama kuin AD-tunnus. Ja anna jokin salasana, joka ei ole sama kuin AD-salasana. Tämän salasanan voit laittaa itsellesi muistiin. Tarvitset sitä siinä vaiheessa, kun valmistut, jolloin menetät AD-tunnukset reppuun ja muihin järjestelmiin, mutta saat pitää Kyvytfi-palvelun käytössäsi. Kun olet luonut profiilitiedot, tulet Lahden ammattikorkeakoulun etusivulle. Kyvytfi on useiden oppilaitosten yhteinen valtakunnallinen palvelu, mutta jokaisella oppilaitoksella on täällä oma instituutiosivunsa.